Mitäs tämä on? Mikäs mies te olette? Vartiomies. Vartiomies onkin sellainen mies, että sille ei pidä rähistä. Näkö näitä on saatkin suuret valtuudet. Mitä te teette? Ei kaveran lampuun jalka etsinää. Joo, tää sen verran hahmolla. Tästä tullutkin sellainen, että pois tiet. Ettekö te käsitä, että te olette vartiomies? Miksi minä tässä sit olisin? Näytä siekin ilman kyselemättä, että meidän vartiomies, kun me yhtenä katselee periskooppi. Vartiomies se sellainen. Mikä teidän nimenne on? Selvä. Minä välitän käsky. Loppu.